Morjesta. Just salilta tulin, pitäisi alkaa ruokaa vääntää. Makaronilaatikkoa olisi tulossa tästä kohta. Mä tuossa viime keväänä painoa puottelin sillä, että lähtöpainot oli jossain 87 silloin ja 80 puottelin sillä hissukseen. Oikeastaan se alkoi viime syksyn puolella ja keväällä jatkui ja kesälläkin vähän matkaa taisi mennä. 80 puottelin suurin piirtein. Ja nyt sitten on jäänyt sali vähän vähille tässä. Punttisali, kuntosali. Kun tuossa joulun alla oli niin kova kiire töissä, oli älytön kiire ja väsytti hirveästi, niin ei jaksanut käydä salillakkaan. Niin painokin siinä nousi, mutta se oli osin tarkoituksellista, että mä oon syönyt vähän reippaammin, että kroppa saa energiaa. Mutta paino nousi. Kävästä mä katsoin, mitä vaaka näyttää nyt perjantai aamupäivällä. Katsotaan. Eli 87,5 on paino nyt, eli se on noussut käytännössä takaisin siihen, mistä se silloin joskus vuosi sitten lähti. Mutta ei sillä nyt ole mulle sillä merkitystä juuri ollenkaan, että mulla paino nousee joskus ja laskee. Ja en ole sitä paineita ottanut. Joskus herkuttelen vähän pitempiä jaksoja ja joskus sitten taas kiristelen ruokavalion suhteen. Ja lisään vähän liikuntaa. Niin, mutta nyt olisi tarkoitus lähteä tekemään semmoinen systeemi, että joka perjantai aamu käyn vaakalla. Eli tää oli nyt eka ja nyt sitten viikon päästä seuraava ja siitä eteenpäin sitten katsella, että lähtikö paino laskemaan. No, siihen yhtälöönhän tämä ei oikein sovellu hirveen hyvin, eikä nyt makaronilaatikkokaan varmaan ihan parasta mahdollista evästä ole, mutta nyt on joululoman viimeinen viikonloppu. Maanantai on vielä vapaata, tiistaina alkaa sitten työt. Nyt vähän herkutellaan vielä loman lopun kunniaksi tässä ja sitten saa nähdä, miten käy viikon päästä perjantaina, kun käy vaakalla, että onko paino puonut vai onko jopa noussut, mutta sen näkee sitten. Mutta tällä mennään, katsellaan mitä näyttää. Joka perjantai käyn sitten vaakalla ja lähtikö paino putoilleen, kun vähän lisää liikuntaa tai sitä salilla käyntiä taas. Alan harrastaa tässä aktiivisemmin ja ruokavaliota tarkkailen sitten. Sillähän se pitäisi lähteä. Kuluttaa enemmän kuin mitä kroppa saa energiaa, niin painohan putoaa väkisellä. Näin niin kuin pääsääntöisesti. Katellaan mitä näyttää. Täällä jauhelihan ruskistuu. Tosiaan niin mä sitten joka perjantai aamu käyn vaakalla ja katson mihin suuntaan paino on liikkunut. Ja sitten julkaisen sen YouTubessa, joko silloin perjantaina heti tai jos en millään kerkeä, niin sitten lauantaina. Semmonen tarkoitus. Pysykähän kanavalla, katsotaan miten äijän käy.